Morjesta! Mä oon Perkki on Matti ja oon suunnilleen 10 vuotta ollut tekemissä lämmityksen kanssa. Tänään LinkedInissä tuttava kysyy, mitä lämmitys maksaa. Mä ajattelin, että käydään nopeasti läpi, että mitä se maksaa. Ensinnäkin kaukolämpö. Kaukolämpöhän vaihtelee aika paljon paikkakunnittain, eli riippuu ihan yhtiöstä, että mitä se maksaa. Mutta se vaihtelee suunnilleen sieltä 5 senttiä kilowattitunti viiva 8 tai 9 senttiä kilowattitunti. Sähkölämmitys, sanoisin nyrkkisääntönä, niin suunnilleen semmoinen 10 senttiä kilowattitunti. Se toki vaihtelee, että ostatko pörssistä vai minkälaista, mutta tälle nyrkkisääntönä niin sanoisin, että sitä luokkaa. Sitten mennään lämpöpumppuihin. Niistä ensimmäinen on poistoilmalämpöpumppu. Poistoilmalämpöpumppuhan on niin kuin päälämmön lähde, eli se hoitaa sekä ilmanvaihto että lämmityksen. Se maksaa keskimäärin 6-8 senttiä kilowatti. Suunnilleen sitä luokkaa. Riippuu vähän, että minkälainen laite. Että niitäkin on erilaisia ja eri tasoisia. Sitten mennään itsellekin vähän tutumpiin. Ilmalämpöpumppu, mikä yleensä toimii sähkölämmityksen rinnalla kaverina, eli se ei ole päälämmön lähde. Niin ilmalämpöpumppu sähkölämmitystalossa maksat lämmityksestä suunnilleen 5 sentistä sinne 6-7 senttiin. Ilmavesilämpöpumppu. Ilmavesilämpöpumppuhan on kehittynyt huikeasti niin kuin muutaman vuoden sisällä. Ja sillä päästään jo sinne 5-6 senttiin kilowattitunti. Eli ollaan jo suunnilleen puolessa siitä, mitä vaikka suora sähkölämmitys maksaa. Sitten viimeiseksi lämpöpumppujen kuningas eli maalämpö. Maalämmössä päästään todella alhaisiin hintoihin, eli ollaan siellä suunnilleen 2-3-4 senttiä kilowattitunti. Eli maksetaan jopa 70-80% vähempi mitä suora sähkölämmitys. Ja nyt puhutaan nimenomaan lämmityksestä. Toivottavasti tästä oli hyötyä sinulle. Tilaa meidän kanava, niin saat lisätietoa lämmitykseen ja viilennykseen liittyvistä asioista.